Italialainen jalkapallo on muuttunut, ja jos joku muuttunut, niin suomalaisia pelaajia virtaa yhä enemmän saapas maahan. Mistä se johtuu? Otetaanpa tässä kohtaa lähetykseen. Meidän C-More futistiimin jäsen ja samalla palloliiton huippufutispäällikkö Juho Jallu Rantala. Jallu, hyvää iltaa. Hyvää iltaa, pojat. Jallu, Italia vetää yhä enemmän suomalaisia nuoria puoleensa. Mistä tämmöinen trendi johtuu? Siihen on monta syytä, ei varmasti yhtä yksittäistä. Brexit, Englanti iso markkina on kiinni. Sitten sana kiiriin. Pelaajatarkkailija alkaa olla Suomessa enemmän ja enemmän. Ja meidän pelaajat, kun ne menee sinne, ne on luotettavia. Ne antaa hyvää esimerkkiä. Italialaiset ja muutkin maat tajuu, että suomalaiset on hyviä pelaajia. Ja sitten ihan tuloksiin, niin yksi tärkeä juttu, että meillä on enemmän hyviä nuoria pelaajia kuin koskaan aikaisemmin. Parhaat pelaajat on aina ollut tosi hyviä, mutta nyt meillä on niitä paljon. Ja sitten tulokset. 2015 meidän 19-15-vuotiaiden maajoukkueiden voittoprosentti oli jotain luokkaa 29, viime vuonna se oli 61, joten se on tosi merkittävä. Ja sitten mä nostan vielä sen, että me pelataan aika hyvää futista. Et 2019 niin meidän 0-5 oli pelaa developmentissa Italia vastaan Portugalissa pelityksessä turnauksessa, vaikka tulikin takkiin, niin me pelataan hyvää futista. Seuraa ja pelaa tarkkailijoita entistä enemmän. Aika huima, jos ennen Keski-Eurooppa veti suomalaispelaajia, tuossa oli yhteensä Belgiassa ja Hollannissa 4 pelaajaa, Italiassa 12 pelaajaa, niin kyllä se itsellekin pistää silmään vaan mitä väykkää, että noin paljon. Kyllä se pistää. Mulla on pari kysymystä Jallulle. Ensimmäinen, miten sä oot löytänyt noin rauhallisen huoneen, missä oot olla rauhassa, mutta toinen kysymys ehkä tärkeämpi tähän liittyen, että tähän on tosi vaikea vastata, tähän mennään aina niin kuin henkilökohtaisesti mukaan, mutta kumpi sun mielestä on parempi, että pelaaja lähtee 15-16-vuotiaana Italiaan, Primaveraan, vai se, että pelaa Suomessa vähän pidempään? Aikuispele. Joo, ensinnäkin tuosta huoneesta, niin lauantaisin 5-7 välillä ajetaan lapset pihalle ja koti rauhoitetaan. Silloin tulee perinteistä aika paljon hyvää TV-ohjelmaa. Mutta tuohon vaan kysymykseen, niin että kannattaako lähteä nuorena tai jäädä tänne, niin se on... Siihen ei ole yhtä oikeaa vastausta. Mun mielestä meidän pitää löytää niin kuin molempiin hyvät polut. Ja ennen kaikkea, jos pelaajat, niiden vanhemmat haluaa lähteä, niin me pitää hyväksyä se. Mutta ideaalimaailmassa ne kyllä pysyy Suomessa vähän pidempään breikkaus läpi Veikkausliigassa, koska silloin sä ehkä pääset vähän varmemmin ja vähän parempaan paikkaan. Sitten jos se suomalainen futis siitä hyötyy, siitä tulee heti siirtosummena niin kuin nolla lisää, että kun miettii vaikka Niklas Pyyhtiä ja jotain, Nathan Skyttää, niin kyllä siirtosumma on sitten isompia. Et se olisi todella hyvä, kun ne saataisiin pysyä täällä pidempään, mutta siihen on kaksi vaihtoehtoa, että pelaat saa vähän paremmin rahaa, ja sitten tietää sen, että tulee saamaan saumoja Veikkausliigassa. Että kyllä se on niin kuin, se olisi ideaali polku, mutta totta kai niin kuin hyvä polku on myös lähteä nuorena, ja meidän pitää ne molemmat yllä. Jallu, Niklas Pyyhtiä debytoi siis pari viikkoa taaksepäin Bologna Rives Serie A:ssa. Ja kukaan ei varmasti saa ilmaiseksi peliaikaa Serie A:ssa, mutta kaikki kunnia Niklas Pyyhtiälle, hänen taidoistaan, saavutuksistaan, mutta on eri asia debytoida, kun pelata 10 peliä ja olla jonkinlainen vakiopelaaja. Joo, se menee just näin, että ei Pyyhtiältä tietenkään mitään pois. Loistava fiksu pelaaja tulee erinomaisesta fiksusta urheiluperheestä, ne varmaan tietää realiteetit, mutta on ihan selvää, että debyytti on helpompi tehdä kuin pelata 10 peliä. Mutta Pyyhtiä niin kuin mun mielestä hienous on siinä, että hän on aina niin kuin, hän on ollut Italiassa vahva pelaaja, ei välttämättä maajoukkueen ykköspelaaja, siinä on ollut kovia pelaajia hänen kanssaan keskikentällä, mutta esimerkiksi meni Tepsiin, löi aika nopeasti läpi, meni Honkaan, löi siellä läpi. Nyt on Boloniassakin nopeasti niin kuin näyttänyt, että ne kuitenkin luottaa, että merkit on tosi hyvät, mutta vielä tuohon, niin kuin, jos sä breikkaat, kysymys ei ole välttämättä siitä, Boloniassa ja sinne seuraa, mihin sä menet, niin se breikkaaminen on siellä tosi vaikeaa, se ei ole kovin todennäköistä, mutta kysymys näillä nuorilla, mutta breikkaako ne jalkapalloammattilaisena, ja jos ne breikkaa, niin se on hieno juttu, se ei tarvitse olla välttämättä siinä akatemiassa, mihin sä menet, tyyliin Team Sparv, että se on paljon esimerkkejä. Polkuja on niin monenlaisia, mutta ne toimintatavat on aika yhtenäisiä. Jallu, kiitos näistä ajatuksista. Sun kanssa nähdään studiossa ensi kerralla. Niin lähdetäänpä tästä suoraan kuuntelemaan, mitä itse Niklas Pyyhti ajatteli tammikuun debyytistä. 17. tammikuuta 2022 käynnissä Italian Serie A-ottelu, kun keskikastin Bologna isännöi jättiläisseura Napolia.
Pelikello rullaa 70 minuuttia ja kotijoukkueen päävalmentaja Sinisa Mihailovic vaihtaa 18-vuotiaan Niklas Pyyhtiän ensimmäistä kertaa kentälle. Mä tiedän, siis ennen kuin pääsi kentään, niin ei ihan liikaa ehtinyt niin kuin miettiä. Sanottiin vaan, että nyt menet kentään, niin sit vaan pelipaita päälle ja sinne. Mutta en mä tiedä, kyllä siis mä muistan varmaan, että kyllä siinä taisi kerrankin peliä katua mietittyä. Oho, että tästä nyt ollaan. Tärisi vielä illallakin, mutta hyvät fiilikset sitten on. Ja siinä oli niinku tuntuu, että ihan hyvin pääsi siihen vielä mukaan. Ja oli vielä niinku silleen, toi vähän lisää boosti. Viime aikoina useita nuoria suomalaispelaajia on suunnannut Italiaan. Osa syynsä asialla on myös Brexitillä. Brittein saarille ei enää noin vain lähdetä. Veikkausliigaseura Hongasta lähtenyt Pyyhtiä punnitsi asiaa tarkkaan. Kuluvan talven aikana Pyyhtiän jalanjäljissä organisaation siirtyy myös Kalle Vallius. Kyllä sitä tuli aika paljon mietittyä, että mihin on hyvä mennä, että mikä on niin kuin itselle paras paikka. No hyvähän se on, että saa täällä puhuttu suomeakin ja saa niin kuin oman maan. Kyllä mä sen näen niin kuin hyvänä juttuna, mutta sitten sitä just, että niin kuin varsinkin kun täällä on kanssa pelaaja, ketä on niin kuin ollut jo kauan tai pari kautta, auttaa niin kuin sopeutumaan kanssa paljon ja ollut niin kuin tosi iso apu mulle. Yleensä nuoren suomalaispelaajan ensimmäisen ulkomaansiirron jälkeen on enemmän sääntö kuin poikkeus, että vaatimustaso muualla Euroopassa tulee shokkina. TPS-kasvatin kohdalla näin ei kuitenkaan ole käynyt. En tiedä, oliko se niin kuin shokki, kyllä sitä osasi niin kuin ehkä odottaa, että mitä tulee. Ja sitten just kun juttelin niin kuin muiden noiden valmentajien ja sun muiden, ketä sitten tietää enemmän, niin kyllä sitä niin kuin tuli, että se ei ole ehkä mikään helpo. Ja sitten se on just sitä, että niin kuin periaatteessa vähän sellaista yksinäistä grindaamista. Mutta ei mun mielestä mulle se ehkä just sopikin, että saa olla just omissa oloissa ja tehdä niin kuin sitä omaa juttua. Taso huipulla on äärettömän kova. Euroopan terävimpään kärkeen noustessa vain Ani Harva erottuu kuitenkin selvästi teknisiltä pelitaidoiltaan. Se on just enemmän sitä, että niin kuin pelejä tulee paljon, että pystyy olemaan joka pelissä niin kuin omalla tasolla ja pelaamaan hyvin. Kilpailu on tosi kova, että pelipaikalle tossakin voi olla, mä luulen, että mitä lähemmäs 10 varmaan noille pelipaikoille, mitä mä voisin pelaa. Ja jottei homma menisi liian helpoksi, niin englannin kielen on saanut valmennuksellisissa asioissa unohtaa. Nyt alkaa jo olla silleen, että pystyy treeneissä esim. Niin ei tarvitse enää paljon pyytää niin kuin kysellä, että mitä nyt pitää tehdä, kun ohjeet tulee italiaksi. Kyllä ehkä vielä jos itse pitäisi alkaa puhumaan, niin ei se kauhean sulavaa ole.